Hissu! Tuu nopeasti tänne! Mitä sä teet siellä? Tuu tänne nyt sieltä! Hissu! Tosi huonoa tsäkää. Ei, ilma ihan hirveä, kala ei näköjään liiku ollenkaan. Tässä oli 2 suomalaista kaveria, jotka sanoi, että ei mitään elämää. Mutta tällaistahan tää on. Ei mitään välille, vaan yleensä. Et sit aina harvoin, hyvin harvoin tapahtuu jotain positiivista, niin kuin elämässä yleensäkin. Ja, mutta sen takia se on elämisen arvosta. Mä yritän etsiä jotain toista pilkkiä, mutta ei haluis tähän nyt luhistua, mutta kyllä tää nyt lähellä on tää homma. Pitääks palata tämänkin? Eli pitäis tietysti olla, kun puukko on aina hyvä olla mukana kalastusreissulla. On yksi semmonen homma, nyt kääntyy just näin, se mentiin poikki ja se jäi siihen sitten loppuelämäksi. Perkele! Jälkeen niinku kilometrin säteellä ensimmäistäkään rautaa tää myllärryksen jälkeen. Se on siinä. Noin. Mitä sä Hissu luulet, onks tää lähimmäälläkään rautuja tän jälkeen? Ei se ton pitempää kestä. Ei.